just ahead of him. I got a badger, badger. I was just about to say past him, Maldonado. Utilla E-logi, Viljenjuksella V-logi ja Kvarilla Q-logi. Mitä se ilmeisesti? On? Juu, se on niinku aiva. Tota, nyt tässä on 3 viikkoa Kultsaan. Eikö oo? Suurin piirtein. Vähän alta. Vähältä 3 viikkoa Kultsaan. 18 päivää tätä tarkalleen. Joo, ja toi Jarkko on niin nyt dietannut itseänsä semmoseen ruipelokuntoa, että eihän sinä ymmärrä mistään mitään, niin se on näköjään meikäläisen jopi nyt sitten kuvailla näitä hommia. Ja kun tuo Jarkko sekoilee tossa nyt, kun kalorit on alle 500 per vuorokausi, niin kyllä se alkaa näkymään äijästäkin, että tota, on se on laiha poika kyllä jo. Jeps. Joo. Poskes lähtee vielä 0,5 kiloa. Niin lähtee. Nyt me ollaan menossa paitapajan pääkallopaikalle. Ei oo body actionin pääkallopaikka, niin kuin Kataja lähti sinne moristelee. Ottaa sneak peekkejä tosta. Laita nopein. Noin. Ja me mennään sitten Konalaan katsomaan sponsoripakettia sitten meikäläiselle ja tälle kaverille. Joo. Joo, katsotaan mitä sieltä löytyy. Et jotain pitäisi löytyä. Et en tiedä kelle ja mitä, mutta jotain pitäisi löytyä. Jos ei muuta, niin turpaa ainakin saadaan. Juu, ja kovaa. Niitä tukka lähtee. Nyt pitää ottaa tukka valmiiksi. Niin, no mä laitan tuossa vähän hiuspastaa. Joo, no niin. Juu, ei jauheta tässä enempää. Me lähdetään Konalaan ajelemaan. Haetaan Villi Väinö mukaan. Ja sieltä sitten lisää. Kovaa kuntoa. Väinö! Kato just tuon postauksesta tosta. Moro Väinö. Morjesta. Kuis Väinö on kalsareita? Oho, aina musta. No niin näytäpä mitä Jarkko antoi sulle. Tossa siinä. Isä housu. Mä sovitin niitä tossa. No niin. Paska. On hyvän näköistä. Okei. On näin ihan. Niin näytä nyt. Näytä nyt kameralla. Ihan samanlaista mitä mulla on ne aikaisemmat, paitsi että ehkä koko isompi. No. Aika puristavat ne oli. Meinais tulla munkin pikkunyyti tulos. Joo, sai vähän sovitella itekin niissä viime kisossa jo. No joo. Hyvä. Tätä jatkaa. Ja noe. Nyt on hommat katottu tuolla paitapajan konttorilla ja... Ja. Aika siistiä pakettia sieltä sit loppujen lopuksi lähtee tulemaan. Niin sieltä tulee vähän varustetta, reinikassia ja... verryttelypukuun ja sieltähän saa sitten loppujen lopuksi vaikka mitä tilattua, että tulee lippalakkia, pipoa, kollaria, hupparia, vaikka mitä verkkokaupan kautta sitten laitetaan linkkiä tuohon videoon ja sieltä tulee pojatkin sopivasti, niin me lähdetään jatkaan matkaa. Tässä nyt on hommat katsottu selväksi ja sillain ja ihan homma jatkuu. Juu. No niin. Miltä vaikutti? Oletteko tyytyväisiä tarjontaan? Tuo mielenkiintoista oli kyllä. Joo, kyllä. Joo, mahtava. Kannattaa laittaa odotukset korkealle. Hyvät Joo. Tosi hyvän tuntuisi taas ennen kaikkea ja siihen päälle vielä tyylikkyys. Niin. Äijistähän ei ole mihinkään, mutta hyvät rekvisiit on sentään kohdallaan. Että puitteet on hyvät. Joo, me lähdetään jatkaa. Kvarilla on kauhean nälkä. Juu, niin on. Moro. No niin, huomenta. Kello on 9.20 ja mä oon tuolla kahvit tippumassa ja Jarkko kattelee siellä bodivideoita ja pitäis lähteä reinaa selkää ja se on Jarkolla nyt 3 days out. Juu. Mä oon nyt Jarkon kanssa otettu semmonen juttu tähän, että kun viimeistelyviikkoa viedään, niin mä oon nukkunut Jarkon kanssa yöt tässä sängyssä. Että ollaan kimpassa nukuttu, kato kun Jarkolla on niin kylmä koko ajan. Niin. Ja muutenkin ollaan sitten toi tyttöystävä sitten laitettu tonne vierashuoneeseen nukkumaan, niin saatu vähän turvallisuuden tunnetta vähän enemmän tuohon touhuun. Ja se on vähän kun noi kalorit alkaa Jarkolla ole niin matalat, niin alkaa se kroppa pistää hanttiin ja sit jos se ei untokaan saa, niin sitten kyllä
kroppa toimii enää ollenkaan. Että nyt ollaan vähän edesauttu sitä kropan toimintaa, että kvarri on nukkunut tässä Jarkon vieressä nyt nämä yöt ja on sitten pysynyt lämpimänä ja näin. Että näin jatketaan sitten kisapäivää asti ja sitten lähdetään kohti Kultsaa, että juon kahvit ja lähdetään veivaa selkää sitten. Laitetaan poika kuntoon. Näkemisiin taas sitten vaan. Moi. Yksi päivä Kultsaan, Jarkolla taas. Maalalla on värejä. Kovaan kuntoon. Joo, tuota Jarkko syö sitten. Siinä on kahvi, koska kvarneri. Joo. Kohta ruvetaan maalalle värejä. Jatketaan värin maalalla. Väri saamaa ja ei ole kuullut mitään. Voitais olla nyt hei. Niin. Jarkolle värit päälle vielä pari kerrosta ja huudellaan välissä. Ja huudellaan ensin. Huudellaan ensin ja siis eilisten kerrosten ja tämän päivän kerrosten välissä huudellaan. Niin. Ja huomenna aamulla huudellaan. Ja kyllä se nyt näyttää hyvältä se väri. Tasainen, pronssinen. No kuvarre maalasi totta kai noin helvetin hyvä sillä. Katsotaan vaan miten tästä tulee. Onko vitu kuva sessi noista väleistä ja suoraan sanottuun. No joo, mut vertaat Pekkaan, niin liittuu vanha. Hyvä! Halo Helsinki on kova bändi. Oh. Täällä me vedetään. Puheltiin väri tossa ja nyt juuan kahvit. Antaa vähän ihon kuivuun vielä lisää tossa noin. Ja älä kuvaa mun peristä. En kuvaa. Sitten mennään vetää pari kiekkaa väriä päälle ja katsotaan mitä se näyttää. 24 vielä pitää kuvaa. Juu. Ei pääse junnuihin. Pekka ei pääse enää junnuihin, mutta tulee kanssa. Mutta on kova fysiikka, mihin pysyy junnuihin. Voisi olla kova. ...2027, se on sit kvarren vuoro silloin. Kvarren vuosi. Juu, se on mun vuosi. No niin. Värit maalattu. Molemmille puolille laitettiin pari kerros protonia. Eri protoneja, mut kuitenkin... Siitä näkyy vähän oikereisiä. Sitten tää kaveri. Tää kaveri tässä. Joo. No. Ai että. Ei tarvi, kato, sortsisarjan ei tarvi laittaa ihan ylös asti väriin. Tää on se vähän helpommin. Joo. Ilman huuhtelua, mut kyllä se tästä lähtee. Kohta myöhemmin me ollaan laista vähän lisää sitten kisa-aamuna ja näin päin. Täällä koota mies kuva sinne kylistön tähteen. Tämmöstä vähän odoteltiinkin tässä. Joo, no on niin. Pirustia odotellaan ja on odoteltu. Huomenta. Kello on tuon verran. Tultiin Jarkolle levittää viimeiset värit päälle. Katsoin, miten se käyttää tai miten se tasoittuu se viimeinen kerros. Ja kuinka tumma sitten tulee. Yritetään tehdä sille, ettei käy niinku viimeksi, ettei ole värejä ollenkaan. Lavalla. Mm-hmm. Onks kylmä vähän? Joo, sätänä. Kaikki hillot on... Ei niinku mitään hyviä hilloja. Hilloja? Kaikki hillot on ihan paska. Siis niinku paska hilloja teet. Tää nyt sieltä on lakkavessiä. Ja mitä tää on? Jos sitä syötä, se on ulos finaalista. Noniin, tuli siihen. Tätä sentään voi syödä. Joo. Kvarelle kahvia ja... Kato tinktuurit lähtee kyykkäisille tosta. Vittu. Edeltä, teillä on tifejä kanssa viinaa, mutta pidekin sitä. Viina? Vitu aitoa. Niin. Ja alan mies, Jeff Watkin sponssa. Joo. Pivoni. Joo.
Meikälä se on vähän hienompi. Tällainen. Kotsa. Tää on tuota peanut-batteri, kun jenkkipuodan ikkoi tästä. Värit laitettu. Kohta lähdetään kohti Kultsaa. Ei tässä kyllä liikaa aikaa koskaan. Ei ole. Se on Jarre, massamonsteri. Eka kuuri, miltä tuntuu. Toimii. Potki. Potki. Juu. Kaveri tärisee siellä. Sitten meillä on, oho, sen suuri. Meillä on Pekka. No niin. Mä en sanoo mitään. Sä et sanoo mitään. Onks sun luiskat suussa? Sä näytät vähän änkkäriltä. Kyllä. Joo. Tänne pois. Otetaanpa vähän sitä selkää nyt sitten. Joo. Joo, hyvä. Kvarren värit, ne ei voi mennä vikaan. Ei. Meillä on tää... Kvarren on hienosti hoitanut. Köntsä täällä näin. Köntsästä puheen ollen. Nyt mennään vähän tää viimeiset tortugat tonne WC:n puolelle ja sitten lähdetäänkin kohti kulttuuritaloa. Moi! Nyt me lähdettiin. Kulttuuritalo. Jarkko on tossa. Moro. Moro. Tän vedetään, me vähän matka seuraa. Moro. Moi! Joo! Voitto kotia silloin. Moro. Täällä me vedetään. Ei kun meijälle. Joo. Noin. Ihan vähän aikaa. Jep. Sitten vaan odotellaan, että päästään bäkkärille. Parikymmentä minsaa jo. Kvarre jyrää sieltä hyvät paikat, kato. Siinä on sponsori lätsää. Otetaan tää. Hurraa. Jaha, mitäs täällä tapahtuu? Mitäs täällä tapahtuu? Jaha, kas. Kato. Voi perkele. Se on kova juttu. Jaha, tätä odotit. Siinähän sitä on. Historian lehdille suora. Tästä sitä löytyy. Siinähän sitä on. No. Okei, jatketaan hommi. Värirumpa. Loppu. Sitten Väinö. Väinö! Moi. Kova kunto. Flexas vähän. Hyvä. Tästä lähtee. Niin. Kyllä se Jarkko kameran kautta näyttää aika vaaleat toi väri. Okay. Verrattu Väinöön. Miten vielä on hyvä? Huono valo. Pitäis mennä vähän tohon. No siinä väliin. Mä oon siinä on hyvä. Ei vittu, kun se maha tulee, kato varjaa. No nyt! No niin. Tää se rupeaa juttu. Kuka se siellä? Tummi käsi. Tummi käsi. Minun kieltä pahaa esille. Mä rajan mitä se jatkuu piilossa. Pääs Qlogin avausjakso. Minkä? Ei mikään. Ensimmäinen ja viimeinen. Taas mä käännettä, sun on pakko tehdä. Mä niinku mä... Mikä fiilis? Mitäs tässä on? Rauhanäkin fiilis ei yhtään siellä ole. Se on hauska salinlankeen paljon, että sitä hauikselle tehdään sen liikettä ja sitten jaloille tehdään kaksi. Kolmoseen.
Siihen tähdätään. Siihen tähdätään. Onko video? Yes. No upeet. On kova juttu. Kolmas sija. Mitä tähtiä? Lidli kalsari. Joo. Hei. Seikin ja patukka ja sporttifiili. Siellä on. Mä laitan neljit, mä syön patukkan. Ei. Hyvä. En mä tarvi. Kolmas. Hyvä Väinö. Mitä? Espanja. Olli voitti. Joo. Loistava homma Väinö. Ei muuta kuin lisää lihaa vaan niin maan perkeleistä. Mä oikeesti lähes. Mä lähdin hakee kolmosia. Totta kai mä halusin voittaa, mutta oikeesti mä halusin hakea. Kolmosia mä olen kokemusta ja nyt sit ensi kisoihin pitää olla vähemmän aineita. Se on viimeinen junnu kisa. Siinä sitä ykkössijaa. Mä laitoin neljyt, puolet on mun. Sit kun siitä lähtee. Viikonloppuna mietin mitään sakka just kun Manta kautta alkaa. Että sitä turhaa rasvaa. Joo. Se meni loppujen lopuksi ihan hyvin. Hyvä Väinö. Loistavaa. Se on huono maku kyllä entistä yhden. Yes. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I'm. Siinä on Qlogi. Qlogi episodi 1 latautumassa ja tähän outro. Kisat ohi. Nyt eletään jo kovaa. Huhtikuun 26. Joo. Ja Väinö oli kolmas. Hyvä Väinö. Kyllä. Ja Jarkko jäi pari pistettä finaalipaikasta, 7. Värit ei oikein nyt skulannu. En tiedä mikä oli. Parhaamme tehtiin kuitenkin. Pekalla värit toimi hyvin ja samalla lailla laitettiin. Että kuitenkin, mutta hienot kisat. Kunnia kilpailijoille. Näkyykö siitä mitään? Näkyy. Näkyy. Kunnia kilpailijoille, kiitos Paitapaja, sponssivaatteista. Ja homma jatkuu. Kvarnarikin on lautella sitten 2027 ja Jarre on 10 vuotta aikaisemmin viimeisenä junnuvuonna sit siellä vetämässä. Niin ainakin melkein. Ainakin melkein. Katsotaan, pitäis tahkoa lisää. Ja homma jatkuu. Ja mitäs tuohon nyt enää sanoo sitten? Hienot oli kisat. Kiitos sponsorille, paitapaja.fi. Menkää katsomaan. Hienoja vaatteita saatte teetettynä, vaikka minkälaisia, jos haluatte. Ja LPG, Fit 1. Siellä ravataan, tahkutaan lihaa. Ja ehkä ne Qlogikin rupeaa ropisemaan vähän enemmän, jos mä jaksan kuvaa. Tässä nyt ensimmäinen pahnan pohjille. Liitto on. Se on vanha. Se on vanha. Kiitoksia ja näkemiin.